No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikoutsi ja musaope. Joko saa jouluttaa? Mä nimittäin ainakin aion, sillä tästä viikosta alkavat äänikoutsi reagoi joulujaksot. Ensimmäisenä vuorossa on Morissette Amonin uudempi versiointi Oh Holy Nightista. Katsoin teidän suosituksien perusteella hänen ensimmäisen, tämän aiemman version Oh Holy Nightista, mutta mulle tuli semmonen fiilis, että Mori ei ollut siinä ihan oma autenttinen itsensä, vaan yritti ehkä olla liikaa jonkun toisen saappaissa. Siksi olin todella iloinen huomatessani tämän uudemman versioinnin ja olen säästänyt sitä näihin joulureagointijaksoihin. Let's go already! Okei. Korkeampi sävellaji kuin vanhemmassa vedossa. Tämä palvelee Morin ääntä paljon paremmin. I also like that breathy mix approach that she has here. And the soul felt his word. A thrill of home. The weary world rejoices for yonder breaks a new and glorious morn. Lovely. Did you hear that? That's a nice little echo or delay there, the vocals. When Christ was born. Nice. Ihanan riisuttua, konstailematonta meininkiä, säästää mausteet ja juoksutukset perustelluihin kohtiin. Mitä muuta voi kuuntelija toivoa? Still keeping it pretty bright, using her head voice quite a lot, without fearing to show her chest voice every now and then, and her long belted notes as well. Nice. Chains he shall break, for the slave is a brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grace.
Distortion though. Evermore proclaim, Christ is the Lord. I'll praise His name forever. Käykö sun mielestä tää sovitus jo liikaa rockilla puolella ollakseen hengellinen joululaulu? Mä tiedän, että tähän on parikin erilaista koulukuntaa, mutta mihin sä tiput sun mielipiteesi kanssa näin rockin joululaulusovituksen suhteen? His power and glory evermore proclaim. His power and glory evermore When Christ was born, oh night. Sorry for pausing in such intense moment, but these riffs, I feel like it's her and no one else. It really feels like it's coming from her heart. Do you know what I mean? Girl. Merry Christmas, favorite fam! Merry Christmas, Maury! I really love this. I really enjoy your voice. Wow. She has grown so much as a singer. Tämä versio on tehty selkeästi palvelemaan Moria ilman, että hän yrittäisi asettua johonkin ennalta laitettuun muottiin. Poissa ovat turhat korut. Ja mitäpä Morin tasoinen laulaja turhaan heittäisi riffiä riffin perään ja maustetta joka väliin, kun me kaikki kuitenkin jo tiedetään, kuinka etevä laulaja Morissette on. Kun esiintyjä osaa itse varmasti yksinkertaistaa, tinkimättä tekniikasta tietenkään, ollaan jo ihan uusien ulottuvuuksien äärellä, että kun sä vaan luotat siihen sun ääneen ja luotat, että sun tekniikka pelaa, niin sun ei tarvitse jatkuvasti todistella sitä, mitä sä osaat tehdä. Joo. This was powerful. Kelataan sitten mielenkiintoisiin kohtiin nyt. Mä voisin ihailla noita Morin belttejä ja muita suuria nootteja, mutta mä haluan kääntää tällä kertaa huomion sen sijaan yksityiskohtiin. Kuten tähän. Holy night, the stars are brightly shining. Heti alussa lyhyessä ajassa tapahtuu ihan hurjan paljon. Miten Mori saavuttaa noin ihanan
keveän sävyyn. Hän käyttää hyväksi paljon vokaaleja. Se ei ole oh, oh, holy night, vaan hän sekä ilmeellään että vokaalilla kääntää sen aika kapeaksi itse asiassa. Kuunnellaan uudestaan. Holy night, the stars are brightly shining. And just let's take a moment to admire that jaw work. Okay. Eli siellä tapahtuu vokaalin manipuloimista sinne kevyempiin vokaaleihin. Siellä tapahtuu ilmeellä sitä kevennystä ja siellä on happea läsnä aika paljon. Tossa on kiva flippi night sanassa mun mielestä pääääneen. Ja tässä on myös itse asiassa kohta tulossa mun lempikohta tässä kappaleessa. Mä näytän sen. Holy night, the stars are brightly shining. Tuo glissando. Aivan upea. Siis hän olisi voinut pysyä pitkällä suoralla nuotilla, tai hän olisi voinut tehdä riffin. Sen sijaan hän valitsi noin yksinkertaisen kauniin liikkeen. Se kosketti mua tosi paljon. Noin pieni kohta oli mun mielestä todella tämän kappaleen upein hetki. Vielä kerran läpi. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Ja tuolla myöskin hän ei tarkoituksella mene birth, vaan hän pitää ilmeellään ja vokaalilla myöskin päääntä mukaan ottaen tuon birthkin sanan keveänä ja kirkkaana. Dear Savior's birth. Tuo ei ole hänen täysi rintarekkerinsa ollenkaan. Okay, moving a little bit, a tiny bit forward. Oh man, if I remember correctly, this little whisper moment here is fantastic. That is a really great spot to throw something more dramatic in. Let's take that again, shall we? Till he appeared, and the soul felt his word. I felt you, Mori, I really did. Morin monipuolisuutta kuvastavat myös muun muassa hänen erilaisten vibraattojen käyttö. Tuossa tuli aika äkkiä. Eli this just voice one is very deep and round with O vowel. I love it how she gradually dropped that nasality off during the end of that note. Yes, more. More. It wasn't more. It was more. One more time. Glorious more. Fall on your knees. Bringing in that head voice quality with the crisp E vowel. Tämä vibra on myös paljon laajempi. Fall on your knees. Knees. Ihan erilaiset vibraatot. Fall on your knees. It's like so small and touching. The angels fall
Girl. Mä toistan itseäni, mutta lauluteknillisesti tässä esityksessä tapahtuu hurja määrä asioita. Kaikki nuo pienet yksityiskohdat yhdistettynä upeisiin, dynaamisiin vaihteluihin, puhumattakaan noista rockimmista mix-belteistä. Vaikuttavaa. Tosi vaikuttavaa. Mikä oli sun lempikohta tässä kappaleessa? Tuu kertomaan mulle tonne alas ja jaa toki muitakin fiiliksiä tästä vedosta ja mun reaktiosta siihen. Millaisia jouluisia reaktioita sä haluaisit nähdä nyt tulevina viikkoina tässä joulukuussa? Tuu kertomaan sekin tonne alas. Ja muista sitä ennen tai heti sen jälkeen tykätä tästä videosta, seurata mun kanavaa ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun seuraavan viikon reaktiosta ja sen ensi-ilta chatista. Nähdään siellä. Moi moi!